Matto C, Match Winner, Janos Ogli, Venäjä, Russia. Seuraava ottelu sitten C, Matolle 69, Kilolesia ottelu 270. Match category 69 kilos, match number 270. Juha Tuuri, Suomi, Finland, Daniel Hartvik, Ruotsi, Sweden. Sitten Juha Tuuri, Seinäjoen painimiesten oma poika aloittaa taistelun ensimmäisen kierroksen kamppailu ruotsalaista vastaan ja Juhan kanssa tuossa alulla jottelin, niin 2001 vuonna Raajakosken S-paineissa on oltu edellisen kerran kisatrikoon päällä ja nyt taas 15 vuotta myöhemmin täällä Seinäjoen urheilutalolla. Matto Aala päättyy jottelu, Matt Day winner, Hamad Aliyev, Azerbaijan.